Nytten arvotaan mökki, joka on ihan ilmainen. Moikka, mä menen nyt kouluun. Eikö sä halua nähdä tätä? Mä myöhästyn koulusta. Mä menen viemään nyt lapsen. Hei, odota, se tulee. No niin. Lahtisen perhe on voittanut. Monta Lahtisen perhettä on, ei se välttämättä ole meidän. Ja perheessä on Iiris, ensimmäinen, Otto, minun nimeni, Sanna, minun nimeni, ja Joanna. Joanna, mikä? Anteeksi, katsoin väärästä lapusta. Siis Olivia! Me voitettiin se! Me voitettiin se! Hei, älä nyt ihan vaan noin tee, kun... Hei, vauvakin tippui sohvalta. Au! Äiti, mä menen nyt, moikka. Mä kuolen, mä en saa henkeä. Jatkuu ensi jaksossa.